saa itse päättää, mikä tuntuu hyvältä. Ja tota, teidän ryhmä hoitaa kylän pohjoislaida samalla tarvittaessa suojaa, minkä pystyy pommimiestä. Saa laittaa pommimiehelle kaverinkin, jos haluaa, mutta ei ole pakko. Sitten kun paska osuu tuulettimeen, niin vetäydytään kaikki. Ykkönen ja kakkonen jonkunnäköisessä järjestyksessä merkatulla alueella saa pistää eteen porukkaa. Ei kannata ilmeisesti kauhean pitkälle, se maasto on vähän huono, että singolla, jos on jonkun väijyn tuossa aikaisessa, niin helvetin hyvä, mutta ei varmaan kannata tapattaa sitä mihinkään. Että tota... Ei mulla oikeastaan muuta kuin odotellaan vihollista ja ammutaan pois. Toiminta on melko vapaata omalla sektorilla. Eli kokonaisuutena alfa ottaa vastaan ne tuolta jostain etelästä. Ja sitten me odotellaan tuossa Bravo-tasa ykkösellä linjassa ja ainoalla erotuksella, että meillä on pommimies tuolla edessä. Kyllä. Tämä on niin kuin päätaistelulinja ennen kohteelle vetäytymistä, joka sekin todennäköisesti tapahtuu ties minkälaisessa häröpallossa, riippuen vähän siitä, että kuinka paljon vihollisella on laaksoa hallussa. Että tota, mielenkiintoinen taistelu tulee olemaan, että se varmaan kannattaa tappaa aika paljon porukkaa tuossa keskellä. Joo. Muuten, mä itse kyttään E7 tilannetta ja huutelen sitten radioviestejä, jos tulee jotain tilannemuutoksia, mutta pakoon tuosta pääsee taas riippuen siitä, missä vihollinen on, niin tuosta meidän kylästä suoraan itään Eko-7 suuntaan, siinä on pieni katvealue, mistä ehkä pääsee karkuun, sen jälkeen kiertää vaan niin idästä, kun pääsee tuonne kylään, tai sitten Bravo 1 pisteltä Sautiistiin melko suoraan, siinä on yksinäinen rakennus, rakennukselle siitä suoraan Sauttiin saattaa päästä. Mutta jos esimerkiksi vihollisella on etelälaitaa hallussa, niin sitten tämä eteläinen pakoreittikin on aika hankala, erittäin avointa. Eli jos ryssivät ohitte, niin perääntyminen on lähes mahdotonta. Sitten hyökätään. Älkää huokko radioita. Muuten menee ihan jihadiksi tämä oma. Mutta jos ei ole muuta, niin mun puolesta oli siinä. Mä käydään viljeleen pommeja tonne. Itse asiassa Tuntsalle mä voisin sen verran jatkaa. Reveli paikalla. Kyttää etelästä. Ei ole Tuntsalle vaan. Reveli kyttää etelästä rinteeltä noita IED-paikkoja kanssa. Sen mitä näkee, jos näkee. Niin se ilmoittaa radiossa sitten, jos jollekin pommialueelle menee vihollista, ja pommimies ei välttämättä itse näe sitä. Joo. Se sitten ilmoittaa radiossa, jos siellä jossain on vihollista. Niin... Mille pommialueelle me pistetään nämä meidän IED? No, pommimies päättää itse ja Tuntsa välittää tietoista. Selvä homma. Täytyy varmaan laittaa ruoasta sinne mukaan ainakin, koska radio aiheessa sen. Joo. Toppi. Kaikki kyllä näkyy enemmän tai paremmin. Mä oletan, että pommit on pistetty rakennuksiin, että jos sinne menee sisään, kun ne räjähtää, vai oletteko miettinyt? Meillä on oikeasti tiedetty, mikä on ollut suunnitelma, niin vaan pahat tehdä mitään. Selvä homma. Siis onko tarkoitus niin kuin laittaa noita IED-t noille purppuralla värjättyville isoille alueille? Tai uniformipitävä. Joo, okei, selvä. Senkin saa mun mielestä ottaa yhdeksi vaihtoehdon. Tuolla T-miehellä on kolme pikkusti edet ja kolme isoa. Olisikohan nuo isot sellaiset, jos se laittaa tuollaiseen pihaan sisään, niin se lähtee niin kuin se koko pihan alue siitä. Siis kun mä laittaisin pihaan noita isoja ihan sen takia, että kun sinne menee se ryhmä, niin... Pihaan ja siellä sitten noiden talojen taakse pieniä. Niin, ja kun niissä on muutenkin, niissä pihoissa on sitten romuuni. Niin ehkä ne olisi nuo Uniform 5 rakennukset, jos me lähdetään sinne sitten meidän kanssa. Se voi olla hyvä, joo. Mä laittaisin uuneloseen ja vitoseen. Jos mä sit... Meillä on varttiaikaa sen seistä, että me voidaan kävellä koko porukka vähän kattoneen sinne. Joo. Oliko siis tarkoituksena, että tuo Uniform 6 on se, missä
minä ja sitten T-mies niin kuin ollaan niitä laukumassa, niitä pommeja. No joo, se on komppapäällikön ehdotus, siis on oikeastaan paras paikka, missä tuolta alueelta pystyy näkemään, että siinä yksi kivi ilmeisesti, minkä takana pystyy väijyä. Kuitti. Vitun no, paskapaikka. Katsotaan, kumpi meistä sen kiven taakse menee. Niin, mutta jos tehtävä ei anna myödä, niin se raja menee sillä, se ei pysty olemaan, niin hakekaa sitten parempi paikka jostain muualta. Kyllä sinne mahtuu kaksi, mutta ei hirveästi kannata ampua, koska sieltä ei pakoon pääse, jos vihollinen tietää, että olette siellä. Kuusi miestä taivaaseen. Eikö se ole siinä? Kyllä. Mä vielä kysyn sen. Hei, ollaanko me lähes tuossa, missä on toi Bravo 3 markkeri tuossa aika etualalla? Joo. Vihreä Bravo 3, niin joo. NS väärällä puolella. Eli U4 ja U5 pytin keihin pommit. Vitosta ei varmaan eteen, mutta tänne vitoselle ei varmaan siitä TMS-tästä näe. Voisin veikata sen kiven takia. No mut joku muu voi nähdä sinne. Joo. Kyllä sinne osittain näkee sieltä toiselta puolelta. Näkeekö Kentsu sinne U5:lle asti se teko seiskosta? Voi olla, mutta Reveli kattelee myös tätä eteläistä, missä on toi SPG-asemat. Niin jos sieltä näkee, niin se pystyy ilmoittamaan. Sieltä näkee tuon eteläreunan kyllä. Jos sinne taimpaisiin rakennuksiin joku menee, niin sit ei pysty sanoa. Mutta kyllä mä sen näen, että sinne tulee useampi ryhmä. No mä mietin, jos niinku tohon laittaisi, minkä mä saan Edilpistin keskelle semmoisen ison esimerkiksi, niin se voi olla sellainen jo, että jos sieltä tarveeksi väkeä sisällä, niin... Juu. Voi lähteä aika hyvin porukkaan. Tarviiko ne olla se tuolla, se piketti olla tuolla lähellä, jos meillä kerran on silmiä kiikaraamassa kauempanakin? Eikö se jotain sumua ollut, että... 1500 metriä. Sitten, niin joo. Sitten näkee. Eli, siis... eikö se kuitenkin kanna se... Puhelin, no puhelin laukaisu, juu. Ja niihin laitetaan sitten niin kuin numerot ja... Nehän voi vittu soittaa kuka tahansa niihin numeroihin, eikö? Joo, joo. Laittakaa sitten niin kuin ruoasti, muistetaan vielä se, että laitatte gruppi-chatilla vaikka. Vai direkti, kumpi se on. Gruppi vissiin ainakin, vai saako sitten käyttää, mä tiiin. No jompikumpi, jompaa kumpaa pysty käyttämään, niin laitatte sinne karttaan. Se puhelinnumero talteen. Joo. Ja menkää kyttää semmoitteeseen paikkaan, mikä on niin kuin järkevä. Kattokaa semmoinen, koska toi on helvetin huono paikka, ja siellä ei kauheasti ole niitä järkeviä paikkoja, niin... Vaikka Uniform 7, olette sitten siellä, katsotte mihin ne tulee, ja sitten lähdette livohkaan, kun siltä tuntuu, jos se on semmoinen paikka, mistä pääsee karkuun. Niin... Mikä on... Kuitti! Mikä on omasta mielestä semmoinen... Seiskalta varmaan pääsee aika hyvin. Itse asiassa se maasto on... Siinä on yllättävän paljon puskaa ja kaikkea tuossa matkalla, se ei vaan näy kartassa. Joo, ja oja, oja. Joo, mutta joo. No, erittäin vapaa toiminta. Kunhan tappaa paljon vihollista, niin se on pääsee. Sääntöjen rajoissa tietenkin. Olisiko tuo Uniform 4 North East Compoundi toinen semmoinen, mihin kanssa laittaa semmoinen iso jytky? No se voisi olla yksi. Ja selkeä sitten, paikka ainakin, mihin porukkaa lappaa. Niin, no U8 keskelle kolmas niistä isoista ja sitten ne pienet vaikka rivii tuohon U4 eteläreunaan noihin pytinkäihin. Joo, se kuulostaa hyvältä. Joo, sitä U4 sitä North East kuuluu. Kulmaa, sitä mä en varmaan näe sieltä, mutta tähän otan, että teidän pitää katsoa, että voitte jotenkin. Joo. Et se on sehän se on sitten vittu hyvä hätä, kun toinen alkaa näppäile paniikissa puhelinta ja tuonne huutelee numeroita. Itse asiassa se on vasta... talibanimeininki. No muistan tän. Tuo väärä rakennus saat. Soitan 404. Mitä? Joo, laitan vaan ja vittu omalta räähti. Oi vittu. Ja nyt ei varaa omistaa nyt. No joo, hyvä. No tuota Eko Ykköstä, älkää, mun mielestä on ihan turha, koska siinä vaiheessa kun vihollinen Eko Ykkösellä, niin mä epäilen, että meillä ei ole ketään niin kuin räjäyttämässä sitä enää, tai ainakaan semmoisessa valmiudessa, että jos tiedon on noin pitkälle jo tullut, niin se voi olla myöhäistä, että varmaan noin muut sitten juot. Ja eiköhän se tuo SPG, eli sitä on hoida. Joo, toivon mukaan. Joo, mä pistin tota TeamSpeak-chattiin kuvan siitä, mihin mun tähys on 100 metriä itään sit SPG:stä, niin niillä on suunnilleen saman näköinen näkymä. Voitte katsoa, miltä se näyttää etelästä toi rinne. Okei, onhan siellä maastoa, missä juostakin.
Ai, sieltä on noin hyvä näkymä. Joo. Niin, että toi U7 voi oikeasti olla hyvä paikka tuossa keskellä. Niin, no se on vaan niin sehän on vähän. Se on semmoinen raunio, että en nyt tiedä, miksi kukaan sinne vapaaehtoisesti menisi. Mutta... Eikö U7, anteeksi, niin se on tuolla. Vittu, joo, sori. Se on vähän niinku Montun pohjassa. Joo, kyllä Eko 1 on tuossa keskellä toi. Joo, mutta eikö Eka 1 pysty ampua tuolta meidän puolustusaimistakin, että... Pystyy, joo. No, parhaiten näette paikan päällä. Hei, me otetaan se U7, siinä on noit kiviä sun muit, me varmaan päästään jonkun taakke piiloon. Kuulostaa hyvältä. Kyllä te sitten kuulette, kun ne vaunut alkaa rymisee jossakin suunnassa. Niin, mutta ei ne oli idelvissiin hirveästi tee niitä vastaan mitään. Tonts. Joo. Joku sanoi, että se on nyt tullut takaisin, niin se joutuu laittamaan 3CP-factionsi, mutta slotti on kuulemma lukossa. Muistaaks mä jotain väärin? Mä lähden riivaa sitä teemiästä. En mä pysty niille mitään tekemään. Onko se jäänyt vahingoslukkoon vai mikä on? Ei, mä avasin kaikki, jollei joku niitä sitten taas räplännyt, kun joku niitä laitteli pois. Jos kysyy, jos se olisi laittanut siitä sen AIin pois päältä, niin sitten se ei enää toimi. Mitä se riippuu, että mitä se sanoo sen lukko, että onko se varattu jollekin toiselle vai? Joo, no, en mä jaksa ruveta sen paremmin selvittää. Joo. No, mäkin mä katselen jotain juttuja. Mitäköhän tässä on tapahtunut, kun molemmissa tehtävissä nämä joukkueet aloittaa niin kuin vääriltä puolilta? Tuntsella, ei, kuka nämä on tehnyt? Kuka Tuntsa tehnyt? No, onneksi on safe ryhmät sekaisin. Ei se nyt ole iso ongelma. Ei. Pieni alue, niin ehtii kävellä. Oho, 5 rakettia saatu tungettua sille sinkomiehelle. Oho, aika paljon. Kattoisiko se ykkösryhmässä? Joo. No. VL, se on vielä parempaa. Se tekeekin jotain siihen vaan. Se on aika paljon. Meillä on se 10 yhteensä. Jos se... Ase saadaan pidettyä vain niin taistelussa mukana, niin... ja niillä satutaan pari osumaa, niin sehän tekee vahinkoakin sitten. Jep, jep. Oletan, että koska ei respoja, niin ei ole myöskään ylimääräisiä vaunuja siellä. Ei varmaan ole, joo. Toivo elää, inshallah.
Aika paljon annetaan maastoa viholliset tavallaan alussa. Tietysti meillä on heikot mahdollisuudet vetäytyä, että sekin vaikuttaa. Mutta... Briefing time has ended and we will now proceed into the mission. Siinä varmaan pelkona, että jos sieltä tulisi joku hirveä boomrussi niille ajoneuvolla, niin ei päästä. Error. Bravo 15 YK. We don't have a long range. Oh shit. Ei, lyhyellä mennään. Mä oon Bravo 10 ja tortti additional. Ja sitten munhan pitää laittaa kanava 7 lyhyessä radiossa. Odotas nyt. Onhan se kapea kulku. Kilokanavaa kun mun piti laittaa kans. Etkönen. Mennään sit näin manuaaliset. Eli bravotaajuus on 40. Se mulla taisi nyt olla. Nollu, ainakin noin muut ryhmät oli tossa lyhyessä verkossa varmaan. Se on AIU. Niin ne on. Kun tuota... Ruostekent sun karvalla. Tulee 7, 369. Joo. Se on meidän radio. Juu. No kun mä en pysty kuuntelemaan sitä, kun mun, mä en saa kaksi taajuuta, mun pitää kuunnella kiloa ja sitten omaa joukkuetta. Niin kyllähän se onnistuu. On normi ja additionaali. Niin niin, mutta siis mä en pysty sitä... Meidän kahden välistä kanavaa pitää sit päällä. No ei se nyt haittaa. Mitä meillä on semmoista, mikä ei mene ton... Ei varmaan ookko niin. Niin. Se oli 6-3 on kiloverkko. Mutta sit varmaan 8. Miks tää ei toimi? Mitä? Laajas radio kokonaan. Joo, kymppi kuule. Menikö se oikeaan verkkoon? Menikö? Kuka sieltä vastaa? Mitä? Kuka sieltä vastaa? Ei kun ruoste kyseli jotain. Mä testasko radioa. Kilo frequency 63. No onko se radion? Miksi tää näyttää? Mulla hajosi radio nyt saatana. Tää on nyt Bravo. Additional, joo. Sen mä saan ton 6-3 sen tonne. 6-3. Et. Eli haluatko nyt, että Bravo-joukkueen siis tossa meidän pitkässä vai tossa meidän Bravo 10 lyhyessä? Mitä? Alfa 10 kiloverkossa. Eli haluatko sä, että nämä Bravo-ryhmät on niin kuin tässä meidän pitkässä vai lyhyessä radioverkossa, missä tämä joukkueen kommunikaatio tapahtuu? Ei meillä ole pitkää verkkoa. Niin, mutta se on, elikkä siis, mutta siis se on toi taajuus 40 tai sitten toi 369. Ei kun 40 tai joukkueen taajuus, mä yritin saada tuota kiloverkkoa. Joo, eli halutaan 40. Juu. Sinne ne varmaan on kaikki mennytkin, joo. Joo. Se on Bravo 15, onko mitään Bravo-elementtejä tällä kanavalla? Mikä taajuus sulla on? Ykkönen.
ykköselle tiedoksi. Bravo 10 haluaa joukkoon. Bravo 10, Viski 10. Verkon tuohon pitkään, tai just 40. Bravo 10, Viski 1 teidän lyhyessä verkossa, niin mä oon tällä taajuudella kutsuttavissa, mikäli tarve vaatii. Ja vittu. Siellä on Viski ilmoitti nyt tossa meidän lyhyessä. Bravo verkossa. Joo, no mä annoin... Kuulu, mä annoin ykköselle ohjeeksi, tai meidän ryhmille, että tulee siihen meidän pitkään, niin taajuus 40. Ja nyt meillä on Viski, eli toinen weapons team on nyt tässä meidän lyhyellä radiolla. Niin oikein pidän. Viski? Niin, se on toinen noista asetiimeistä, ykkönen. No mä menen sinne niiden asemiin kuitenkin, niin mä voin käydä huutaa niille, että... Se on homma. Joo. Eikö me lähdetä omiin asemiin, niin... Jees, kun mä saan radiokin toimimaan. Joo. Se on kilo ja... Joo. No niin, jatko. Eli suoraan tänään. Olisi semmonen hyvä nyt kompromissi. Nyt sä kyllä ammut kiveä. On sun pakko ottaa periaatteessa niinku... Tei ihan kivi edes on pelaus. Tuo oli tähän hetken aikaa hyvä juttu tuokin aikana, kun kivi pelasi. Ei vittu, täällä on jotain johtajahessuja. Ei saa. Hessu.
Mä ei katso mistä asti otan minkään. Joku vittu bravo. Toista asemissa tähyllä. Kentsurvasta. Kent. Siltä varalta, että me kupsahdetaan tänne ja jonkun muun puhelinmiehen pitää alkaa soittelemaan, niin otatko mun pommien paikat ja numerot? Ja onko sä ruoste siellä IED-miehen kanssa tähyilemässä, eli toisaalta sulta saa tilannetietoa? Kyllä. Check. Joo, anna tulla. Odota hetki. Uniform 5 South East. Noitten kahdenteläisen rakennuksen välissä. 4006. Eli 4006. Good. Uniform 4 North East pihan keskellä kaivo. Bravo 5032. Bravo 15. Siitä kaivosta South Eastiin olevan talon sisällä 6831 ja Bravo 10-5-1 on asemissa tässä Ekko-kasilla ja valmiina tukemaan Bravo-joukkuetta. Uniform 4 Southiin, compoundi, jonka ympärillä muurit.
sen compoundin idässä keskellä sen rakennuksen etelänurkalla. 9310. Siitä southwestiin oleva talo, jossa on tommonen pikkunen kulma sinne sen muurin ulkopuolella. Sen katolla 5306. Ja Uniform 8 alueella se rakennus, joka on siinä sen east-puolella, iso rakennus, 6909. Isot paukut on toi Uniform 5, Uniform 4 keskellä on se kaivo ja sitten myöskin Uniform 8. Joo, vielä ykkönen, kakkoselle ja kolmoselle, niin ootteko te nyt ryhmittynyt karttamarkkereille vai missä te ootte? Bravo 2 on valmis tuhoamaan vääräuskoset. Onks te siellä niinku tällä vai onks te levittänyt johonkin muualla? Ollaan aika lailla tänne rakennut ja ripoteltu ryhmä, mihin kukin parhaiten näkee. Break. Vihollisen jalkaväkeä liikkeellä south by southwestissä sen rinteen laella tulossa kohti alfa PJ tasa ykköstä siellä rinteessä. Tällä hetkellä vain jivet. Korjauksena mesta on Lima 2. Joukkueellinen jalkaväkeä. Vahvistaa, näkyy iso suppa jalkaväkeä siinä Lima 3 alueella. Niitä ammutaan nyt vissiin KK:lla. Joo, koordinaatit täällä on. Kordi jää lyhyeksi, ehkä 50 metriä. Nyt on kohdalla. Vahvistaa, tuntuu jäävä alussa vähän lyhyeksi. Bravo 15 tiedottaa. Sen jalkaväkeen on 1.
Uniform 1. Uniform 1 vihollisen jalkaväkeen rakennuksessa. Mulla on reveli semmoista miestä, että me ei tästä oikein tuota Uniform 4 pystytä fiksusti tästä Uniform 7 tähystelemään ilman, että me näytää tonne. Et jos kattelet niitä, niin me sitten paukutellaan, jos tarve. Korvi tekee hyvää jälkeä. Ryhmä miinus koukkas tonne west-south-westiin noista saavutuksista ihan sinne kukkulan lakeen kivikkoon. Joo, kymppi saa ilmoita eteenpäin. Vihollinen aika hyvin lamautettiin siinä kordilla, että nyt valkoisesta savusta vasempaan 100 metriä jäi kiven taakse joku ryhmän verta. Joo, kymppi sai. Näillä on kordiporukalla aika hyvä piikki kans siihen kivelle näkevät ja kattelevat. Mitäs ruvasti se vihollisen uniform ykkösen suunnalla? En mä näe uniform ykkösen, siinä on toi kylä välissä plus sitten vielä. Niin joo, yks vitonenhan sinne näki. Siellä oli jalkaväkeä ikkunoissa, ei ole liikkunut. Toi univitosen pommi on sit semmonen, että jos ne tulee sinne niille rakennuksille, mitkä on siinä etelässä, ne korkeat. Se southeast pyytinkin on semmoinen, jonka katoltakin voi ampua, niin siinä on meillä iso paukku sit vieressä. Tiedoksi vihollinen lähti puskee siellä West South Westissä nyt siitä savutuksesta lävittä ja on ottanut seuraavia asemia haltuun. Kyllä on ekoilla taloilla siitä savuista. Siinä on ryhmän verta nyt. Uniform 1, Uniform 2 alueella vihollista tulevat mahdollisesti Ahmad Kolamiiko. Kordi ampuu sinne ihan perälle, niin siellä on joukkueen verta äijää siellä rinteen takana liikkuu oikeella. Eli onko oikealle liikkuminen pohjoiseen suuntaan? Kyllä.
hajanaisia taistelijoita edelleenkin menossa sauttia kohti sinne niille rakennuksille. Sinne varmaan menee se yhden ryhmän rippeet eikä yhtään enempää. Nyt on laukauksia mulle ennessä. Eli aloittavat sieltä Uniform 4 suunnalta jonkunnäköistä lamautusta. Mutta ei ole silmiä. Lahi vahvistaa, että siellä lännessä siitä savusta tuli läpi vain yksi ryhmä. Mutta se kyllä tuli niinku aika kokonaismääräisenä. Et en tiedä, onko se nyt tulee loppujoukkue, eli nyt tulee savulle, tulee se loppujoukkue, kaksi ryhmää liikkuu. Joo, näkyy. Bravolle tiedossa, Uniform 5 havaittu vihollista. Siihen Uniform 5, jos siihen South East Pytingelle tulee jotain, niin laitetaan soimaan. Näin, sieltä tuli ryhmä, lähti nyt sieltä pohjoisimmasta rakennuksesta kohti niitä eteläisiä B-compoundeja. Kerro, kun on. Bravo 2 havainnut vihollisia. Darsha kylästä Northwestin kukkulalla liikkuu tänne päin. Eli jos pommimiehet on pommipaikalla, niin sinne saattaa tulla vihollista kautta. Ahi vahvistaa, näen tällä hetkellä Eko ykkösestä. Mä oon Eko ykkösestä itää 200, niin näen suoraan pohjoisessa, eli sinne Uniform 6 eteläpuolella vihollista. Liikkuu itää. Joukkue verta. Toista, onko joukkue? No pakkohan se on aina olla, kun sieltä tulee sen verta väkeä. No, kun... Tosiaan bravokas tiedottu, meillä on kohta vihollinen Darshakin norttipuolella kukkulalla. Ihan muutaman sadan metrin päässä. Jos on hyvällä tulialueella, niin tuli on vapaa, kun alkaa tappoja tulee. Viistos tiedottaa Uniform V Southwest Compound, Southeast Compound vihollista rakennuksessa. Tämä on Uniform 5 Southeast Compound, kaksikerroksinen tönen vihollista. Lanka palaa. Ja kaikille ryhmille vielä, että jos on järkevällä etäisyydellä, niin tuli on vapaa, saa tappaa vihollista. Uniform 5, Southeast Combat, lisää vihollista jäljellä olevassa rakennuksessa. Lahi otti ykkösellä kontakti siihen viholliseen pohjoisessa. Lamautettiin ehkä pari äijää. Vahvistan Uniform 5:llä on vihollista, mutta U6:lla ei ole. Sanoisin, että se meidän kontakti on jossain Uniform 7 itäpuolella. Niin kuin jotain rinnet pitkin ne kävelee, mutta hankala sitten on missä.
Mä oon uniform 7. Vihollista suoraan mun pohjoisessa. Eli varmaan vahvistettu sijainti on uniform 5 rakennuksen. Oikein. Tietoa, että Eko ykkösestä itään 200 oli oma asema, siitä suoraan pohjoiseen noin 400 siihen ammuin vihollista. Kolmannen tiedottaa, että tuo talli on kivillä, niin on jo vihollista varmaan saanut uniform 6. Joo, kuvitti lamauttakaa kolmannen heti kun pystyy. Joo, tää kolmannen on vähän heikko, kun meillä on sitten pommiporukka tuo kärjessä ja tolleen. Kakkonenkin. Kakkonen. Siirrä sä sit porukkainen kolmosen tueks pohjoiseen, jos sinne sieltä saadaan vihollista nurin. Käy vähän kattelemassa. No kakkonen ampuu just vihollissa siellä kivikossa meidän North-Northwestissä. Tää kylän pohjoisreuna on ihan paska paikka muutenkin pitäen. Uniform 6 länteen vihollisen jalkakeen liikkuu kohti uniform 5. Irtautunut kokonaan tähän Darsakin eteläpuolelle. Onks meillä jotain erityistä, mitä haluat tehdä? Aika vähän on nyt muuta kuin odotellaan, mitä vihollinen tekee ja liikutaan sitten sen mukaan. Joo, selvä. Se vaikutti vähän ottaneen nokkiinsa siellä mäen päällä, että ne kenties otti siitä vähän irti. Nyt tuntuu, että PMP toi ekaa kertaa vedetty taistelu tuolla lännessä. Break, bravo 15, vihollisen ryhmä uniform 6. Kivellä. Vahvistan nyt uniform 6 vihollista siluetteina. Voi. Asemat ottaa täällä PMD 1 tulta. Kaa suojaa. Alfa ilmoitti, että se vaunu on jossakin uniform 4 kulmilla. Mä vahvistaisin, että PMD on jossain siellä, koska ne ampuu sekä etelään että tänne itään. Mulla on paukkuja uniform 4 niitä reunassa, mutta kertokaa, kun tärskemmin ne ammutaan. Saatko sieltä toisesta joukkueesta mitään tietoa, mitä siellä on? Kysy.
No kyllä, joo kaikille. Eli alfa ei vastaa kilon mukaan, siellä on pemarit, vihollisen päällikkö ja jalkaväkeä, ei ole tarkempaa tietoa. Tästä oikein. Tää on niin vihollisen piikillä, ettei me voida vaikuttaa enää tonne U6:lle ja sinne. Koitti, onko ehdotusta, mistä pystyy vaikuttamaan? En mä tiedä muuta kuin sillä lailla, että ne pääsis meidän lähelle ja mä muuttasin tonne kauas on meidän ihan turhaan. Break, break, vihollinen uniform beadle tulee etelään nyt voimalla. Vaikutettu, tapettu. Aa, se on eri porukka. Mä joo, mä oon Bravo. Ne ketkä joo, pystyy, niin silmiä sinne päin ja odotellaan, että tulee Bravo 15. Aa, niin sä oot Bravo 15. Siellä on sit hei uniform 6 toi pohjainen rinne, siellä on vihollista sitten. Juu, tiiä. Joo. Ottakaa ruoasta sit irti, jos te tota meinaa tiedä motteen sen. Bravo 15 tiedottaa vihollinen, vihollisen jalkaväkiryhmän etenee uniformi 7. Täällä on semmoinen tilannetieto ketsu, että vihollinen yrittää tulla tosta Nordvestistä tähän rakennuskompleksiin kiinni. Okei, okay. Saatteko se puolustaa toista? Sais noin muut äriit vähän puhua, että mitä ne niinku pystyy tekemään, että mun ryhmäni odottaa tässä eteläpuolella kohtuu rauhassa. Maassa tällä hetkellä Hotel 6:lle. Toinen puolijoukkue yhä ehjänä heidän omalla tasolla. Tällä hetkellä vihollisen porukka on Uniform 3 kompleksissa, mutta eivät ole siitä vielä lähtenyt eteenpäin. Sain. Kakkonen ja kolmonen tiedoksi. Ryhmä on tässä kylän eteläpuolella. Mulla on yksi partio, joka tähystää sinne Northwestiin tästä kylän Southwest-päädystä. Kakkonen. Kolmonen pitää tän ihan pohjoisrannan tasalta, niin me ei kompoonin läpi tuu, mutta me ei hirveen kauas voida katsella tänne piikille. Kakkonen voi yrittää katsoa sinne kauemmas. Se voi
ne vastaa sinne, yrittää tulla iholle. Ja uusi tiedotus, tällä hetkellä EK2 vihollisen hallussa. Pommipartio on jossa. Sinne juoksenojen partio oli se vihollinen. Fireksi, annat sen vihollisen siirtyä siihen ekokolmoselle, sit sä posautat ne sillä IEDellä pois. SPG ei pysty vaikuttaa. Onko meidän joukkueessa koko monta puhelinta? Ei kai. Ja onko meillä edes muita kuin se T-miehen puhelin? Alfassa on toinen. Eihän toi Alfa nyt tossa mitenkään ihan paskana tuolla meidän etelässä. Ei, ainakaan vielä. Okei. Vihollinen kovasti tuolla Uniform 3 Eco 2 rakennuksilla parantelee itteensä ja koittaa päästä eteenpäin. Sanelen täältä numerot sinulle, sinä kirjoitat ne tällä alas hetkellä, ja välität ne Twitterimiehelle. Ei liiku käytännössä ollenkaan. Koitti. Sä olet valmis siihen toimintaan. Pommialueet oli Uniform 4 ja Uniform 8. Jos näkyy vihollista, niin ilmoittakaa, niin mä pidän Alfan pommien miehestä räjäyttäni. Samaa tiesin tässä verkossa, että näkeekö joku niille kyseisille compoundeille edes. 15 näkee. Selvä. Näkeekö Bravo jalkaväki Uniform 5:lle tässä 51? Uniform 5 kyllä nähdään. Ja täältä southeastista katsottuna, niin tuo Uniform 5 southeastiin, kärkirakennukset siinä kylän laidalla. Siellä piikkailee koko ajan vihollista. Onko teillä kykyä ryhtyä lamauttamaan niitä? Jos ainoa, joka näkee, on meidän yksi vitonen yksinään, niin ei ole. Bravo kakkosen ei ainakaan ole kunnolla silmiin sinne, eikä ykkösellä. Eikä kolmosella. Tossa, niin mä tarvitsen medic. Vihollisen tarkka ampuja Uniform 6 suunnalla.
kiikaroi sieltä kiviltä. Tässä kaukana rinteessä näkyy vihollista, joka lähestyy niitä alfan rakennuksia. Jaa, semmoinen tieto alfa-sijainnista, eli alfa on meidän kanssa samalla linjalla, eli komppeja rivi, odotamme vihollisen tulemista. Yksi. Kaksi. Alfa, kilo. Alfa. Onko sä missään kosketuksessa vihollisen kanssa? Tällä hetkellä vihollinen ampuu noin kilometrin päästä meitä. Ne on tuolla edellä mainittuilla EK2 alueella. Okei, okay, anna niitten kuluttaa niitten A-tarviketta siellä. Kyllä. Mitäkään osa ampuu jotain kuin 4 sinkkoa meitä päättä, niille ei taida olla niille parempaakaan käyttöä. Good. Satoisko me kordiporukkaa suolaamaan tota EK2, siellä on tällä hetkellä ilmeisesti jotain johtoporrastakin kiikaroimassa tänne päin. Kordi on tällä hetkellä niin ammukset punainen, että ei kannata. Joo, ei sitten. Bravo, viski 1. Vihollista liikkuu uniform 4 ja uniform 7 suuntaan. Break, break, suoraan lännessä menee BMD:tä rinteen päällä. Miehistä kato, ryhmä miehi katolla, menee tonne. Mikä toi korkein nyppylä tuo lännessä on sen suuntaan? Vaunuja lännessä rinteen puoliväli, rynnäkkö tulee suuntaan, Eko 3. Ei mennyt mäen päälle, etenevät siinä
tieuralla. Vihollisen ryhmä jalkautuneena vieressä osa kannella. Lähestyy tasa, Eko 2. Kyllä, pysähtyi ja lisää vaunuja siitä oikealle täällä metsän katveessa, että varokaa, ne saattaa ampua kohta. Saiko viski ykkönen? Viski ykkönen kilo. Viski ykkönen. Anteeksi, viski kakkonen kilo. Joo, viski kaksi sai, ei nähdä sitä. Kuitti. Annetaan niitä tulla lähemmäksi vielä. Jos on jossakin aseessa tracereita, niin yrittäkää maalittaa ton vaunun etäisyyttä, jos sinko sai sammuttua. Viski 1. Vaunut liikkuu rinteessä olevasta vaunusta pohjoiseen 300 toinen vaunu. Siellä tosiaan nyt tulee sitten sen tien suunnassa sen joukkueen verta jalkautuneena. Ja vaunut saatto vetää. 10-15. Okei. Se oli joukkueen verta, jos kysellään sua. Komppani, sori. Toista. Sua etsitään komppania verkossa. No joo, mä istun kyllä kilon vieri. Sen Jaunu ja Valkaväkeä. Kilo 10, viski 1. Kilo. Noniin, kohta ne on naama edessä. Niin viski 1 vaikutti vihollisen vaunuun rinteissä. Jonkin verran saatiin osumaan siihen aikaiseksi, mutta pakittaa pois. Ei lamautunut. Ja kortti musta. Sen ryhmä siirtyy Uniform 5:lta Uniform 7:lle. Alfa, kilo. Break. Vihollisen PMT sekä kaksi ryhmää, vihreä savu. Kaksi vaunua, vihreä savu. Vihollisen vaunut etenee
Jos pystyt vaikuttamaan tarkasti, niin vaikuta. Portaittain tuolla lännessä tieuran suunnassa. Ne on todella kaukana. Siitä odotetaan. Voiko sillä mitään tehdä sinne kaukaa vaikuttaa vai siirrytään? Kolme vaunua, äskeinen vihreä savu, kolme BMD-vaunua, äskeinen vihreä savu. Vielä yhtään minnekään. Kolmasta ruvettiin suppressoimaan tuota pohjoisesta tosi paljon, en tiedä onko ne puskemassa nyt tänne. Joo, sama havainto. Mulla ei oo käytännössä mitään käkyä pitää tätä. Seiskasta, eikö ykkösen. Toistan pihasjalkoryhmä etenee eko yksi. Pilotille tiedoksi Vanturin näköjään suoraan. Ykkösen tai Alfan ykkös peijin asemiin. Meillä ei ole mitään, millä me pystytään vaikuttamaan niitä. Alfaa kohti rynnäköjä vaunua. Vaikutat sit jalkaväkeen, niin yritetään painella ohi nyt. Kyllä. Se singat viuhuu. Ja joku tosiaan kärkivaunuun sai osumman, kärkivaunu tuhottu, vihollinen jalkauttanut. Viski 2, vihollisen BMD tuhottu. Kuitti. Vihollinen täällä hotelkutosen päällä, kymppi todesta kohta kuolee. Älä kuole, tuhossa jalkaväki. Niitä on tuhottu aika paljon jo. Reveli, tohon tuli vissiin sitten bestiin. Joo, mä kuulin. Liittyy. Viski 2, viski 1. Viski 2. Ja se vaunu on edelleen toimintakuntoinen, se vaikuttaa vaunuaseellaan edelleen alfajoukkueeseen. Pystyt kampumaan uudelleen. Kuitti. Jäi vajaaksi! 30 metriä! Joo. Mitäs vaihtaa? Onks teillä savuja? Ei. Mulla kaksi. No, anna mennä tonne nuorten. Palaamasta vaunusta. Vasempaa 100 metriä rinteen päällä, etenee vihollista vasempaa. Lujaa, omien päällä kohta siellä kenties. Joo, ja kohta jo. Valkoisesta savusta 150 metriä oikealle. On se vihollisen tasa. Ei oo radios kuulunut mitään tähän aikaan. Käsky sit vetäytyy ja päästä taistelemaan. Kolme lähtee ensin. Mennään Alfan ohitse pellon reunaa. Räjätetään kyllä me kaikki loput sieltä niinku huvikseen vielä pois. No jos on. Millä räjää? Laita sillä Alfalla. Joo, kyllä varmaan menee kyllä toi juttu. Mä käsken, että pistää pois. Alfa 15 ottaa komennon Alfa. Kuitti. Kentsu, mihin sä nyt haluat tämän? Joo, jalkava. Käsky oli perääntyä Narmakiin. Narmakiin. Alavo. Voitte. Kakkonen vähän ajan päästä perään, ykkönen pitää asemaa vielä ja lähtee viimeisenä. Yritetään lehtiä ennen Alfa, ennen kuin Alfa vetäytyy. Mitä niistä tuota jäljellä? Seuraava vaunu puoliväli rinnettä Alfa asemiskohta. Rikkinäisen vaunu luon. Bravo 2 lähtee tästä vetäytyy vikana sitten kun muut on vetäytynyt tältä kylästä. Kolmonen menee. Kolmosen vahvuus on myös 3.
Ykkönen yrittää pelastaa sen singon, niin kakkonen jää tukeen sitä etelää kohtaa. Kuvitti, pidetään kakkonen. Vihreä Samulle jalkauttaa, mihin se vaan on. Saaksä, vedä siellä joku hirveä roikku, sulla on 5 niitä RPG:itä kuitenkin. Parta Jeesus. Jees, reporta. Viski 2 ilman sinkoa. Selvä, mutta tossa hei yksi oma sinkotiimi tossa Northwestiin noin 50 metriä kampuka. Mitä vittu pakenioiden armeija täällä on? Me ollaan niinku... No semmosta on. Mun täytyy siirtyä tonne Alamo-alueelle, et onnea matkalla. Joo. Näet sitä varjoa. Niin se jää. Kilokymppi. Kakkosella ja ykkösellä tiedoksia, tai ei sitten pääse aukealla irti. Me ryhmitytään nyt tohon Alfan alueelle ja otetaan siitä ikään kuin kärki, kunnes Alfa pääsee siihen ja vapauttaa meidät. Sit se on näin. Kuitti, ootte varuillanne nyt sitten, että se vielä saattaa kiertää tuolta ihan etelästä nyt sillä porukalla, joka meni sinne hotelli kutoselle ja yrittää päästä periseeseen. Joo, me otetaan 360. Vihollinen alkaa ohittaa sen verran nyt meitä tässä, että kakkonen kertoo vetäytymään täältä. Bravo. Mä sanoisin, että älkää tuolta aika heikko, meitä ammutaan tuolta rinteeltä etelästä. No siinä tapauksessa me kuollaan tänne paikkaan. Kuitti. Alla on suuri. Jos on pakko, niin otatte irti itään, niin sit sitä kautta tänne kylään. Eka sinne kordia-asemaan. Uniform 6:ltakin ammutaan sieltä pohjoisesta. Joo, voidaan yrittää. Uniform 6:ltakin vaan ammutaan perseestä. Otat sit ryhmä kerrallaan irti, muut suojaa tulellansa. Tai sit sä otat suoraan irti Southwestin Alfan asemia sieltä irti. Joku. Mikä irtoamistilanne nyt on? Ykkönen ei ainakaan vielä mitenkään ottanut irti, että ollaan tässä kyllä eteläpuolella edelleen. Kakkosen tilalle näyttää siltä, että me enää pystytään vetäytymään. Kolmonen kuoli pellolla. Alfa, kilo. Alfa, kilo. Kilo, bro. Kilo. Meillä oli yhdestä ryhmästä sen verran rippeitä jäljellä, että ne loput suli tohon aukeelle. Me nyt yritetään toki muuta reittiä päästä. Kuitti. Kilo 52. Kerro. Meidän alkuperäisessä asemissa yksi vihollisen vaunu sekä kaksi vihollisen ryhmää torjutaan. Kuitti.
Kilo 10, viski 1. Täällä on. Viski 1 asemissa, Normakin kylä. Kuitti. Bravo 10, viski 1. Bravo 10. Noi valkovihreät savut teidän entisissä asemissa, onko ne omia ja irtaantuuko sieltä vielä omaa jalkaväkeä? Meidän rippi tällä hetkellä täällä Tarmakin kyllä se vanhassa asemassa, yksi vihollisen vaunu tuhottu. Sain. Kuitti? Ne on omia savuja, niillä yritettiin suojata omia irtaantumista. Mitä sen tuhosit? Ei oltu me. Se PMD näkee niille savuille siinä. Jaha. Tänne tuli joku toinen ryhmä ilmeisesti meikäläisiä myös mukaan. Se 15 omista savuista on 200. Se on hyvä uutinen. Länteen siellä on vihollisen ryhmä siellä pureessa. Alkaa sit kummatkin viskit tietoisia siitä, että vihollinen saattaa kiertää sitten kartan rajaa pitkin Zulu kutoselta ja hyökkää sieltä pohjoiseen Armakiin jollain ryhmällä tyyliin. Joo, viski ykkönen menee itse radion kanssa sinne tähystämään sitä Narmaki-selusta. Kuitte. Bravo, kilo. Mikä on sun nykyinen tilanne? Ja meitä ammutaan Uniform 6, yritetään lamauttaa toisella ryhmällä ja toinen saa lähteä kohta juokseen. Ist. Kuitti. Tää kaksi ryhmää hengissä ja KK ampuu niskani, aika heikolta näyttää, että tää moni pääsee. Okay. Tässä Alfa, meillä on enää miesvahvuutta noin puoli ryhmää ja kaksi miestä Hotel 6. Se meidän oikea puoli ryhmä on PJ2 tasa 2. Mitä tehdään? Otatte sen puoli ryhmän sillä irti, jos se on kosketuksessa viholliseen ja yritätte saada sen tänne Armakin alueelle ryhmitetty siilipuolustukseen. No Alfa sai, mikä on Bravo tilanne ja onko meillä enää mitään raskasta asetta käytössä? Hoitakaa te tukeminen, niin ykkönen yrittää. Kummatkin raskaat aseet on tyhjiä, mutta enemmistö vihollisen vaunuista on tuhottu. Bravo tällä hetkellä tasalla, Eko 4 Eko 5 yrittää irtautua itään. Ammutaan meidät. Meidän kakkonen jää siis rippeidensä kanssa ampumaan niitä ja muut perääntyy tältä. Kyllä. Ykkönen heti vaan kun valmiiksi saa yrittää. Ja Jonssoni, niin meitsi lähtee kans nyt yrittää, niin yrittäkää tekin kohta. Huudelkaa sitten. Päästään ainakin jollakin kivelle tässä puolimatkassa. Yritetään tukea. Noi savut on sijoitettu hyvin, että jos heitätte samoihin paikkoihin, niin pääsee kyllä. Valmistaudutaan tässä siihen. Ampukaa Jonssoni vielä vai jos pystytte lamauttakaa.
Bravolle tiedoksi, Viski ykkönen, niin toi vihollisen jäljellä oleva vaunu lähti nyt siirtymään sinne teidän irtautuvia kohti, eli varmaan pyrkii vaikuttamaan hetken kuluttua teihin. Mistä joo. Se tulee? Se tulee teidän southwestistä. Selvä. Se mihin Viski kakkonen tuhosi aikaisemmin sen vaunun, se tällä hetkellä sen vieressä, se elossa oleva vaunu tällä hetkellä. Onko viholliset tuhottu yksi vai kaksi vaunua? Kaksi. Alfa, kyllä. Alfa. Onko se Hotel 6 siis vielä teidän hallussa täysin? Oikein. Aletaan ottaa nyt kakkosenkin kaa irti. Käskin kuitenkin ne ottamaan ei, yhdessä, mutta paikkoihin savut peruun käsky. Kyllä, meillä on suurin piirtein. Ei tarvitse perua käskyä, ottakaa vaan irti. Kaikki, ketä siinä on kuulon solverin, lähdetään ottaa irti. Kilo 10, Viski 1. Lähetään. Toi vaunun raato, jonka Viski 2 tuhosi aikaisemmin tuonne aukeelle, sen takana on nyt vihollisen jäljellä oleva toimiva BMD. Ja siihen näyttää tällä hetkellä nousevan jalkaväkeä kyytiin. Oma arvioni, että olisiko sieltä vielä joku viimeinen rynnäkkö tulossa. Nyt ne savut sitten hälveni, niin siitä ei ole todellakaan mitään tulemista. Kuitenkin todennäköisesti valmistaudutaan tuhoamaan ne jalkautuvat osat siitä. Mulla on liikkeellä, ne ei auta kuin tulla ja heittää lisää savuja. Me tuetaan parhaamme mukaan. Kilo 10, Viski 1. Ei enää silmiä siihen BMD-vaunuun. En pysty kertomaan, että lähteekö liikkeelle ja mistä suunnasta lähtee koukkua tekemään. Ja korjaan break. Southwestiin nousee harjanteelle ylös. Liekko tulossa joko tulitukeen tai sitten pyrkii kiertämään tonne meidän selustaan. Jalkaväki ei ole vaunun kyydissä. Perässä tulee noin ryhmällinen jalkaväkeä. Rava tiedostelee mikä SPG-tilanne. SPG on musta. Good. Kilo Alfa. Kilo. Mä jätän puolipartion tonne Hotel 6 South South Eastin tekemään alamäkiväin sinne mäelle nousevalle ryhmälle ja vaunulle. Hyvä idea. Vaan Southeastiin sitä irtautumista. Että lähtekää tulee tasaisilla väleillä kohti Southeastia, ei ammu vihollinen tänne tällä hetkellä. Lahinkärki juoksee melkein suoraan Southiin.
Sitten mä lähden kanssa mukaan ja jossa ne tulee kohta perästä. Onko tuntsa vielä hengissä? Oon mä kakkosen mukaan. Ootko sä kattonut yhtään, että onko tässä vielä järkeä? Sauttiin moskeja tornio kohta mun lännessä. Joo. Haavoitui. Joo, se nyt on liikkeellä. Ei, kun meillä on piikillä hirveä kasa vihollisia, jotka on paikalla. No niin. Oli sitä. Pistän vaan takia just itellin. Siitä ei reveli saa ammuttua läpi, kun on voittanut aika monta kertaa. Pettymys. Kilo 15 tiedottaa vihollisen paunu. Yks vihollisen ryhmä lähestyy tuolla. Southwestiin. Hotel kun toisen alueen päällä. Ai että. Kyllä just joku ilmoitti kilo verkossa. Siellä on ryhmä ja PMP täynnä äijä tulee myöskin perässä. Voi vittu. Siellä hotel kun toisen mäen päällä tulee ryhmä ja vaunu täynnä vittu vihollista. Kuitti. Täällä vielä sen jalkaväkeä siirtyy kans Northwestistä kohti rakennettua aluetta pusikoita pitkin. Mä oon toisesta talosta rammuttava siirtyy tonne länteen. Mä en niin. Pysty jonkun verran rammumaan kanssa. No tässä on aika hyvä killzone, kun ne lähtee tähän lähestymään, niin tästä vaan nakuttelee. Westi tulee. Näetkö mitään siitä? Nää tuo harjointa. Joo, onko siinä vihollista? Ei. Ei vielä. Jep. Vaunu jossakin tuossa lännessä harjanten takana. Jep. Taas pitää väistää. Siinä on sit tonne northeastiin tonne laakse toiselle puolelle. Viholliset tulee sieltä mäen päältä. Et. Täällä on amputteita. No, päässyt kivaa. Pysähdyttiin matkalla tuomaan vihollista tonne kylän laidalle. Lännessäkin sitä jalkaväkkeä, kun omat ampuumme ja kylästä kuuluu se hurina koko ajan tuossa ylä. Väitetään vihollista, että pitää kohta päästä kylään. Se on tulossa lähestyy harjennetta. Saatiin hyvin lamautettua se joukko siellä päällä. Nyt tulee vihollista Northwest puolelle kylää pusikkoja pitkin, ainakin ryhmä. Joo, se on mikä teillä on. Meillä on vihollisten ryhmä tuntemattoman kanssa tässä niin täydellisellä piikillä, että jäti tähän. Rinteellä Southwestilla kaulu.
olisi vaunu suoraan pestin kohdelta mäen harjanteella. Näkee kyllä. Ensi ja taas ampuu vähän tuosta parvekkeelta. Oho. Säikähtä. Onko se juuri kunnossa vai? No. Ensi, onko sulla patruuna? Viis lipasta. Pääsekö mä tulee sinne turvassa? Joo, pääset vielä. Mulla on musta. Kaks. Ota Tääks. Muut mieluummin, mulla on 9 lipasta. Heitteleks samaan kasaan ja haetaan. Tuosta lähe. Jes, mulla on 4 nyt. Joo, 4. Sinkoa tai ammuksia. Ei, me ollaan ihan niinku kohta loppuun kulutettu. Meitä on varmaan jotain 4 mistä täällä enää ja sitten viski täällä samas vaikka. Kuitti bravolla on yksi ammus. Tää afgaanimalli kojata rupee pikkuhiljaa syömään. Irti ammuksista alkaa käymään niin vähin. Ihan se vaan ampuu kilokymppiä, koska meni tyhmästi ikkunaan. Älkää tehkö samaa virhemusikin. Viski ykkönen tuhos Northwestiin laidalle partion verran vihollista. No. Vihollinen vaikuttaisi ainakin ottava vähän irti siellä Northwestissa. Jossi, teidän ei oo mitään järkeistä ainakaan tulla tänne etelään meidän luo. Tilanne se on tällä hetkellä. No, ollaan vieläkin jumista ja kiven takana pelätään tuota vaunua, niin kyrsti. Ai että! Koitte. Tappari on 3 jää tuohon. Tarvitsä lisää ammuksia? Joo, eli varmaan tarvii tuossa toisesta talossa. Mä kuljin sinne. Ai vittu. Mitä?
läpi. Joo, se oli tästä alas. Joo, mä näen. Tää se on ihan helvetin hyvät asemat tästä. Ai että. Kaks täyttä, se on ainoa mitä mulla on. Kiitos. Onko Raimukin pelaa? Doing God's work. Joka kerta ennen kuin ampuu, niin inshallah. Ai nykkö! Ehtihän se juhlii sitä paikkaa. Jonsson, mikä tilanne? Kuuleeko Bravo verkos kukaan muu? 15. Tästä vielä saadaan taistelukuntoon nopeesti. Kilo tässä kaikille yksiköille. Vihollista näyttää tulevan nyt pääasiallisesti suunnasta Northwest-alueelta Zulu 4. Terästäydytään nyt tähän lopputaisteluun. Mulla on pari jakaa. Mulla on nyt saada yhden ylös. Ammo 15 sai, kymppi kadonnut. Kymppi on tässä muun kanssa kyllä, mutta ei. Niin, me ollaan Narvakista pohjoiseen on ykkösen rippeet ja Kentsu on tässä. Saa, me välitään eteenpäin. Mutta onks tuolla kukaan muu hengissä tuo kylässä? Onks vihollinen siellä Narmakissa kylässä? Täällä on viiskin ja kilon rippeet plus minä. No nii. Arvo, mun oli pastorulla. Mä voin olla. Tuossa on kaksi kolmas vielä. Mulla on kolme. Kolme kans nyt. En kyllä viitti enää uudelleen mennä. Afilainen ei kurkkaa tällä kertaa. Kyllä joku ammuksia. Täältä löytyy vielä lisää. Joo, ei kyllä. Meillä on ihan ok tilanne. Kolme on. Vielä vähän mennä kurkkaan. Vihollista suunta se North myös. Siitä herra. Eikö? Kuitti. Ei. Lännestä lähellä. Rinteessä, rinne reuna. 100 metriä. Sinko saattaa käydä epäonniseksi.
mene, siellä on vaunu. On jossakin tossa southwest-paanilla. Ikkunasta vissiin vielä näkee sen lännen kuitenkin, niin se on ihan hyvä. Joo, siellä on vaunu tossa autossa. There, where are we shooting? Enemy there. Charlie one in close contact with enemy. Top floor? There's enemies in the house I'm shooting now. Are you the one who said that? Alejandro? No, nice. It's probably because they've stopped. Oh, whale! You're down on the ground. Company commander. Oh, whale. There's enemies in there. Okay, I don't know, but if you hear him, right next to you. Yeah, service seems to be desyncing, but I think we're winning. Building's clear. Building's clear. Yeah, service desyncing. There's friendlies in this building. What's up, Lucid? Are you solid? I can hear you because I'm desyncing. Oh yeah. Are you the guy who was going friendly? Oh man. Hey. Yay. Hey. GG everybody. Well played. Yeah. That was a fun round. G fucking G. Catch you all in the next one. Yes. Well, there's another round.